Morjesta! Me ollaan nyt menossa Juhannus Madnessille ja koitetaan siellä hiukan ajella peräsi ja kokeillaan hiukan semipyöriä ja on vähän pakoputkimuutoksia tehty ja muuta, niin katsotaan, että kuin meillä sujuu. Mehän lähdettiin nyt sit sinne Pesämäkeen viettämään sitä juhannusta ja meillä oli nyt sit sellainen tarkoitus, että ensinnäkin otetaan ihan rennosti ja ajetaan siellä pikkuhiljaa ja samalla sit käytettäisiin se aika siihen paria jo treenaamisen keskenään, eli siellä nyt kun on aikaa ja muuta ja haluttiin sit myöskin vähän semipyörää päästä kokeilemaan. No sehän oli se pariajo ajaminen siellä hiukan semmonen pieni haaste, eli meillä aika usein joku kerkesi väliin tai joku tuli eteen tai muuta. Ja sit siellä oli, mitä ei otettu huomioon, niin siellä oli radan ulkoreunoissa todella paljon kumia, vähän santaa ja muuta. Eli se ei ollutkaan se rata ihan sillä kuin normaali treenipäivän. Ja sit muutenkin vähän siinä ehkä päätettiin, että otettiin vaan porukkaa kyytiin ja ajettiin ja testattiin vähän, miten nuo autot pelaa noitten semipyörien kanssa ja aika kova polte tulee tohon semipyörälajamiseen, että siihen tarvitsisi niinku pyrkiä, että sitä päästään sit joskus oikeesti vetää kunnolla, mutta oikeastaan semmonen, että lämpöjen kanssa on väkisinkin hiukan ongelma, että kun tuolla olisi kiva antaa mennä vaan ja se pakkaa sit vaan se moottori väkisinkin siinä lämpenemään, kun ei tuu oikein taukoi, mut tässähän meillä kävi semmonen, että mä pikkasen ehkä oikosin ja ajoin Kalleen hiukan kylkeen. Mun takanurkka osus Kalleen niin takavanteeseen ja 91 ei tullut oikeastaan yhtään mitään. Et mult meni takahäkki vähän solmuun. Sitä sit vähän siellä varikolla tunkattiin ja vedettiin suoraksi ja mekin ajateltiin, että me on tehty sit niinku hirveen jotenkin pehmeä tosta takahäkistä, mutta ei se ollut. Ei se mitään vaan sillai vaan mennytkään takaisin, että jo loppujen lopuksi me on se sit koton vedetty traktorin kanssa suoraksi. Toi Kallen 91, niin sehän nyt tietystikin pyörittää ja vetää hienosti noilla 285 pyörillä, mutta nyt meillä alkaa tässä sit se meidän juhannuksen surullinen vaihe, eli sieltä tuli M50 niin ykkössylinterin kiertokanki ulos öljypohja ja lohkon kautta, eli se moottori tuli sitten siltä osin valmiiksi. No niin, se olisi sit sunnuntai ja Madnessit on meidän osalta valmiit ja se oli kohtalaisen raaka viikonloppu, eli Jitseta hajos ja M50 hajos. Nyt on aloitettu purkaminen. Katsotaan Madnessin vauriot ja se on nyt jännä nähdä, että mitä me sieltä löydetään. Mutta tää on nyt sillä lailla tehty tää meidän auto, että tää on kohtuullisen nopea purkaa. Ei sillä lailla, että me olisi odotettu, että mä hajon näin usein. Nyt on 91 moottori pois ja ruvetaan tutkimaan sit seuraavaksi sen vaurioi. Meillä on nyt Jitseta tuolla pukissa, niin Samuli purkaa sitä tossa nyt ja
katsotaan, että mitä sieltä sit löytyy. Siinä on kans tulossa semmonen projekti, että se ei varmaan räjähtää ennen penkkiä jo toi kone. Mut joo, niin katsotaan. Tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun me otettiin 91 kone pois ja niin se oli tosi fiksus tehty. Tosi helppo näppärä ottaa. Et ehkä me koitetaan sitä takaisinpäin niin, että pistetään Samsonas vasta sit moottorin jälkeen. Mennään nyt ensin tähän M50 kohtaloon, eli siellä on lohkosreikä. Ykköspytystä on tullut kiertokanki läpi ja kansi saattaa olla ehjä. Katsotaan nyt vielä, kun se saadaan auki, mutta ainakin niin kuin imu ja pakopuolelta niin venttiilivarret näyttänyt ainakin, ettei ne nyt täysisolmus ainakaan ole. Meillä on tuossa nyt sitten jo seuraava M50 vähän vastaavilla sisuskaluilla kuin tämäkin, eli öljypohja on vaan vääränlainen ja vanha meni tietysti vähän huonoon malliin, niin pitäisi loppuviikolla olla uusi öljypohja, niin saatais toi auto sitten takaisin ajoon. Itse ton lohkoon nyt tossa ja kansi lähtee nyt sitten plaanattavaksi ja tarkistettavaksi. Mut siinä oli sitten taas niin laakerivaurio tuli. Siellä se on mutterein ja osin tuolla pahvilaatikossa, mutta niin vaihdetaan kaikki kulutusosat uuteen ja toivotaan, että saadaan sekin sitten kuntoon ennen Lapuan SM:ää. Ja sit sieltä itse asiassa löytyi, kun siihen tuli semmonen sivuääni ennen kuin oireet paheni, niin tämä nyt ei vanha ole tämä meidän imusarja, mutta se on halki todella pitkältä matkalta, että se täytyy nyt hitsata ja vahvike tapittaa sit saman tien kanssa. Mut se oli nyt kohtuullisen raaka juhannus, mut hauskaa nyt oli joka tapauksessa, että tämmöstä tämä välillä on. Se olisi nyt sit viikko kulunut meidän moottoririkosta ja tänään olisi tarkoitus saada 91 ajo kuntoon, eli meillä pitäisi kaikki osat olla koneeseen. Pitää joku takapyörälaakeri vaihtaa ja vähän jotain niveliä muutenkin oli päässyt väljäksi. Maanantain on illalla pyöränkulmien säätö, eli huomenna, ja penkkiaika selvii sitten maanantain, mutta toivotaan nyt, että saataisiin se edes kuntoon. Ja tämän kanssa meillä on nyt sitten vielä, meillä on siihenkin nyt kaikki osat, kansi on tullut koneistuksesta ja laakerit ja systeemit on, vaihdetaan sinne sähköinen vesipumppu uusi ja jotain. Et kyllä tässä nyt hiukan semmoista pientä paineet on. No niin, nyt olisi M50 paikalla nostamista vailla valmis ja tavoite olisi saada se tänään käymään. Kello on nyt 8 maanantai-illalla. Ei pitäisi olla edes paha. Me eletään nyt maanantai-aamua ja meidän autot on nyt tasamallis, eli molemmissa on moottori paikallaan. Torstai meillä on säätöaika kumpaankin ja ne ei ole kummatkaan niinku ihan 100% iskus, mutta jos ne molemmat penkin kestää, niin sitten ne menee kyllä aika varmasti tämän kauden loppuun. Elikkä niissä on semmosia pikkujuttuja, mitkä on pieniä kysymysmerkkejä. Loppu hiukan aika kesken. Mut tosiaan niin me tiedetään torstai sitten, että kuin meidän on käynyt, että kestääkö ne. Ja Lapualla sitten tosiaan niin tehdään sieltä sitten taas uusi video, että kuin meillä siellä meni. Jos meidän autot on ehjät ja päästiin edes ajamaan. Mut kiitos kun katoit ja
Moro. Eihän mua näy. No ei.